Näytän tällä videolla, kuinka helposti Funbitin käytön voi aloittaa Facebook-tunnusten avulla. Funbitin kotisivulta www.funbit.com voi rekisteröityä palveluun kahdella tavalla. Kannattaa käyttää Facebook-tunnusta, jos sellainen on. Aloitetaan rekisteröidyn napista. Tämä avaa sivun, jolle kirjoitetaan Facebook-tunnus ja salasana. Tarvitsemme luvan lukea Facebookista sähköpostiosoitteesi, asuinmaasi ja puolison ja lasten nimet. Paina Sallin-nappia. Lopuksi lisää muita käyttäjiä perheeseesi. Voit kutsua muita Facebook-käyttäjiä samaan perheeseen kirjoittamalla heidän nimensä ja lähettämällä kutsun Facebookiin. Sillä on helppo kirjautua sisään tähän maan perheeseen. Jos olet Facebookissa jo merkinnyt puolisosi tai lastesi nimet, niin ne käyttäjät olemme jo automaattisesti kutsuneet tähän samaan perheeseen. Kun perhe on koossa, paina nappia Aloita Funbitin käyttö. Siinä olikin kaikki, mitä tarvitsee tehdä. Funbit on valmiina perheettäsi varten.